Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa ohuen ohut Milanon salomu. Savustettu kestomakkara. Mikähän tässä sitten tekee Milanon tästä? No, en tiedä, mutta otetaan testi. Tuoksu on vähän erikoinen. Tuolta se näyttää. Ihan normaalin näköistä, mutta tuoksussa on jotain erikoista. No, kokeillaan maistaa. No, hyvin vahva se salomun maku. Mikähän tuolla taustalla maistuu? Täällä on sanottu kuin mausteet ja aromit, että niin en tiedä sitten tarkemmin. Varmaan jotain yrttiä siellä on käytetty. No, ei tämä pöllympää ole. Tätä ihan mielellään syö. Ei mitään maailman parasta salomua, mutta kyllä tämä syötyä tulee. Annetaan tälle arvonnaksi 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian helvetistä, niin otetaan pieni latte. Tekipäs se hypy. Noin. Mukavat päivät. Se on moro.